siinä on sitten poi... Oho, kasetti poikine, oho! Siinä on korvalla, oho, patskut poi, oho, lamput poi, oho, piuhat poikineen. Ja siinä kam... poikineen. Sojottavat suoraan asennossa minua kohtaan. Mitä sulle? No niin, terse. Siinä sitä ollaan niin vilkasta ja iloista poikaa olevinaan, koska taidat olla, kuule. Kymenlaakson veija... Siis Kotkasta? R? Sanoko kirjain mitään? Sanoko? A? Enempää en sano, vihjaa liikaa, annan sinulle seuraavan jutun. Sopotin lausukilpailut. Minä korvaasi Sopotin pienet hopotit. Tässä oli sulle vinkki, joka antaa sulle kaiken mahiksen, eli mahdollisuuden ottaa selville se, minkä sinä annat muitten päätettäväksi tulevan. Sinun täytyy olla, ja sinä oletkin se. Tehdään tämä nyt juttu selväksi. Rakastella naista, vastaanko kysymykseen? Rakastella naista, on hoivata kävipä todella mäsis. Eka päivä Hesassa. Vastaan tulee Tapsa kansa. Maksa sakot.